Mutta siis, oliko Joo. toi muuten mun koneelta toi recording vai Tämä oliko oli se? mun. Tämä oli mun. Okei, no niin. Joo. Joo, no niin. No tässä pieni Niin, hetki. niin tosi kiva olla täällä tänään ja päästä puhumaan aiheesta, joka on vähän mun lempilapsi. Mulla on siis myös kirjoittavan ja kuvaavan toimittajan taustaa, mitä mä oon tehnyt sivutoimisesti vuosien ajan tuossa muun työn rinnalla, mutta nyt sitten muutama vuosi sitten mä löysin tämän äänen ja jotenkin rakastuin audioon. Ja siitä asti se on kulkenut tässä mun matkassa. Ja ihan ensimmäinen juttu, kun mä rupesin tekemään podcasteja, niin se liittyi nimenomaan taiteilijoihin ja taiteilijuuteen. Ja mä toivoin, että mä pääsisin tekemään taiteilijoiden kanssa podcasteja. Mutta se on vähän kimurantimpi tie, kun se sponsorointi tai rahoitushan pitäisi käytännössä tulla muualta. Mä oon kokeillut vähän tämmöistä kokeilevaa podcastia tuottaa kuin Taidecast, ja mulla oli siihen pari vierasta, mutta se on vielä sillain alkuvaiheessa. Mutta yksi pieni esimerkki, tavallaan konkreettinen käytännön esimerkki siitä, millainen taiteilijuutta käsittelevä podcasti voi olla. Mutta palataan siihen sitten vähän myöhemmin lisää. Tänään siis puhutaan podcastista kuvataiteilijan näkökulmasta, ei niinkään tekniseltä puolelta tai teknisenä välineenä, vaan osana sitä, miten taiteilija voi tulla näkyväksi, ymmärretyksi ja lopulta sitä kautta myös myydä omaa tuotantoaan. Ja erityisesti se, miten tarinat, ajattelu ja prosessi voi toimia osana tätä kokonaisuutta. Juha, semmoinen, että Joo. se ei muuten näy nyt vielä se jako Ai, siinä. okei. Okei. Mäpä luulin. Ainakaan siis mulle ei näy. Joo. Joo. Tähän siis liittyy Joo. diasarja, niin me sumplittiin tuossa alussa, niin se tulee tuolta Juhan Joo. näytöltä. Niin... Kyllä. No niin, kiitos, nyt näkyy. Joo, ja sitten voidaankin mennä siihen seuraavaan diaan. Eli mitä te saatte tästä webinaarista? Niin podcastahan on yksi pitkäikäisimmistä ja monipuolisimmista digitaalisista sisältömuodoista. Ja tässä webinaarissa pysähdytään sen äärelle, että miksi podcast on relevantti väline kuvataiteilijalle tässä nykyisessä digitaalisessa toimintaympäristössä. Yleensä podcastia ruvetaan miettimään sitä kautta, että mitä kaikkea siihen teknisesti liittyy. Pitää olla mikrofoni, no osaanko mä nyt äänittää, mikä on se alusta, millä mä toimin, mitkä on ne jakelukanavat. Mutta tässä webinaarissa mä lähestyn tätä podcast-teemaa vähän toisin. Kyllä me sivutaan vähän näitäkin asioita, näitä teknisiä, mutta ei keskitytä niihin, vaan mietitään enemmänkin sitä tapaa, että miten oma ajattelu, miten ne omat prosessit voitaisiin tehdä näkyväksi. Eli ei tarvitse ottaa sitä painetta siitä, että mun pitäisi nyt osata tehdä se podcast valmiiksi, vaan haetaan ymmärrystä ja näkökulmaa siihen, että mitä se ammatillinen kuvataiteilijan podcast voi olla ja mitä sillä voi tehdä. Miten sillä voi rakentaa näkyvyyttä ja luottamusta ja miten yhdestä sisällöstä nimenomaan syntyy monta sisältöä. Ja loppujen lopuksi se toive olisi siinä tai se tavoite olisi siinä, että tämän webinaarin jälkeen
teillä voisi syntyä jotain oivalluksia tai konkreettisia ajatuksia siitä, että mistä te itse voisitte puhua taiteilijoina ja miten te voisitte hyödyntää sitä sisältöä. Sitten voidaan mennä seuraavaan diaan. Joo, että kun puhutaan näistä kuvataiteilijan digitaalisista myyntikanavista, niin ajatellaan usein heti ensimmäisenä erilaisia myyntialustoja, taiteen verkkokauppaa. Et myynti alkaa siitä, kun se teos laitetaan sinne verkkokauppaan myyntiin. Mutta itse asiassa taiteessa se myynti ei välttämättä ala siitä ostamisesta niin sanotusti, vaan se alkaa jo paljon aikaisemmin. Et se alkaa siitä, kun joku huomaa sut ja sun tekemisen, sun tuotannon. Joku kiinnostuu siitä ja sitten mahdollisesti alkaa seurata sinua ja sun tekemistä ja sun tuotantoa. Ja sitten se ostopäätös tulee vasta myöhemmin. Ja se on se, miksi podcast toimii just tässä kohtaa. Sitten voidaan mennä seuraavaan diaan. Kun mä mietin tämänkin nyt tämän Kuvatan webinaariyhteydessä sitä, että mitä nämä digitaaliset sisällöntuotannon eri muodot ylipäätään kuvataiteilijan näkökulmasta on, ja mitä on digitaaliset myyntikanavat myöskin kuvataiteilijan näkökulmasta, niin mä ajattelin, että se on ehkä semmoinen asia, mitä voisi muutamalla sanalla avata ennen kuin lähtee syvemmälle siihen podcast-maailmaan. Koska nämä käsitteet ja termitkin, niin niiden selkeyttäminen voi olla tärkeää, jotta hahmottaa lopulta sen ytimen sieltä. Sisällön tuotantoahan on niin kuin kaikki se, mitä sä julkaiset. Ja itse asiassa kuvataiteilijan pääsisällön sisällön tuotannon muotohan on tietyllä tavalla niin kuin just se taide. Eli se on jo olemassa se päätuotanto siellä. Ja sitten tämmöinen digitaalinen sisällöntuotanto, jolla sä tuot esille sitä, haet sille näkyvyyttä, sille sun päätuotannolle, eli sille taiteelle. Ne voi olla vaikka someen liittyviä postauksia, julkaisuita, eli kuvia, lyhytvideoita, tekstejä. Ne voi olla videoita, mitä sä teet, pitempiä videoita YouTubeen vaikka. Ne voi olla uutiskirjeen, blogien sisältöä, artikkeleita. Ja ihan siinä samassa, mitä kaikkea tätä, niin ne voi olla vaikka podcasteja. Sitten podcast ei siis tavallaan ole suora myyntikanava, vaan se on osa sitä myyntipolkua. Se on sisältömuoto ja kanava, mikä synnyttää sen syyn ostaa. Eli se on siinä mielessä mielenkiintoinen osa niin kuin tätä kokonaisuutta. Ei sinällään se myyntialusta, se paikka, missä sitä kuunnellaan, vaan mielenkiintoisen siitä tekee se rooli, joka on siinä polussa, joka johtaa myyntiin. Ja myyntikanaviahan on sitten ne, missä se suoraan tapahtuu, se teoksen myynti. Juuri vaikka ne verkkokaupat, verkkosivut, näyttelyt, taidelainaamot, suorat yhteydenotot. Et podcastissahan ei yleensä suoraan varsinaisesti myydä mitään, mutta siellä syntyy se kiinnostus ja ymmärrys. Parhaimmillaan rakentuu se luottamus. Ja kun ne on olemassa, niin ihminen siirtyy eteenpäin sinne verkkosivulle, sinne verkkokauppaan tai hakeutuu sinne näyttelyyn tai ottaa yhteyttä. Eli siinä mielessä se podcast on olennainen osa sitä myyntipolkua ja se kanava, missä syntyy se syy ostaa. Sitten voidaan mennä seuraavaan diaan. Eli podcast toimii vähän niin kuin tämmöisenä lämpärinä, semmoisena lämmittävänä sisältönä ja vie ihmistä kohti sitä tilannetta, jossa se ostaminen mahdollistuu.
Ja se toimii vähän eri tavalla kuin mikään muu niistä niin kuin, aiemmin esiin nostetuista sisältömuodoista, sillä se tekee jotain, mikä mikään pinnallisempi postaus ei tee. Se antaa sen tilan ajatella ja se antaa sen kohtaamisen ihan eri tavalla kuin vaikka joku yksittäinen somepostaus. Mä oon kuullut verrattavan podcasteja ja oikeastaan niin podcastia markkinointityökaluna siihen, että jos mietitään vaikka golfia, niin se on vaikka 100 metrin päässä se golf, mikä se on, se reikä, mihin sitä palloa yritetään pukata, niin se on siellä 100 metrin päässä siitä, mistä se lyönti lähtee, jolloin se lyöminen sinne reikään tai pukkaaminen, mikä se golf-termi on paljon hankalampaa sieltä 100 metrin päästä. Mutta jos sitä on pukattu jo eteenpäin sitä golfpalloa niin, että se on siinä reijän vierellä, niin se on siitä helpompi ikään kuin pukata sinne reikään siitä läheltä. Ja podcast toimii just tällaisena, että se ohjaa, kuljettaa lempeästi sitä asiakasta lähelle sitä asiakasta tai ostavaa kiinnostunutta ihmistä lähemmäksi sitä sun myyntituotetta. Eli tässä tapauksessa niin kuin sitä taidetuotetta, mitä sä olet myymässä. Sitten voidaan mennä seuraavaan. Oikeastaan vielä se, että se podcast ei siis korvaa mitään. Se ei korvaa välttämättä mitään niitä muita erilaisia sisällön tuotannon muotoja, mutta se syventää kaikkea. Ja se tekee näkyväksi asioita, joita muuten ei pysty näyttämään. Se ei suoraan myy, mutta se kasvattaa ymmärrystä siitä, että miksi vaikka joku teos on olemassa. Se voi nimittäin juurikin avata sitä ajattelua, se voi avata sitä prosessia, sitä ihmistä siellä tekemisen taustalla. Se voi tehdä arvoja näkyväksi ja nämä on yleensä niitä asioita, joihin yleisö kiinnittyy. Ne on niitä kiinnostavia asioita. Eli ei pelkästään se teos tai taide, vaikka tietysti sekin, mutta myös se, että kuka sen on tehnyt ja miksi. Ja mikä on podcastin voima, erityisvoima, supervoima, että kun joku on kuunnellut sua 20 minuuttia, niin hän ei ole sulle tavallaan täysin enää vieras. Ja sehän voi muuttaa paljon asioita jo itsessään. Sitten voidaan mennä seuraavaan. Joo. No miksi podcast toimii ylipäätään tällaisena yhtenä sisällön tuotannon muotona? Niin mitkä on näitä mitä muita supervoimia ikään kuin sillä sitten on? Niin yksi on se, että podcast ei ole varsinaisesti kampanja eikä kertakäyttösisältö, vaan se on pitkäikäinen sisältö. Long-term sisältö, joka jää elämään pitkäksi aikaa sen jälkeen, kun sä sen olet tehnyt. Se ei katoa päivien jälkeen, se ei tallaudu jatkuvaan somevirtaan, vaan sitä voidaan löytää myöhemminkin vielä vuosienkin päästä sieltä sun alustasta, missä sä oot sen julkaissut, ja sitä voidaan kuunnella vielä vuosien päästä. Se on se suurin ero esimerkiksi someen verrattuna, ja se tekee siitä myös kestävän tavan rakentaa sitä näkyvyyttä pitkällä aikavälillä. Sitten voidaan mennä seuraavaan. Sen lisäksi, että podcast on long-term sisältöä, eli että se elää pitkään, niin se on myös long-form sisältöä, mikä tarkoittaa, että sen äärellä vietetään aikaa ihan eri tavalla
Jos miettii vaikka sitä, että somessa se semmoinen tietty semmoinen tai semmoinen nopea rytmi on oikeastaan se voima. Eli että sun pitää heti saada se huomio, sun pitää ensimmäisen 2 sekunnin aikana saada huomio. Ja sitten se lyhyt reels voi olla maks vaikka sen, olisi se sitten 20 sekuntia, 30 sekuntia, niin se on ihan eri asia kuin jos joku kuuntelee sua tunnin tai 20 minuuttia. Sekin on ihan eri asia. Koska siinä ajassa ehtii avata ajattelua, kertoa niitä tarinoita tai avata sitä tekemisen taustaa ja rakentaa sitä luottamusta ihan eri tavalla kuin 2 sekunnissa. Mutta se ei tarkoita sitä, että ne sulkisi toisensa pois. Et lyhyt sisältö on se, jonka avulla saa huomiota, ja pitkä sisältö, long form, on sitä, mikä rakentaa luottamusta. Ja tässä me tullaan sitten myöhemmin vielä paremmin sen äärelle, että kyllä näistä podcasteistakin saa ja kannattaa tehdä lyhyttä sisältöä, jolla saa sen huomion ja ohjattua sitä kautta sitä ihmistä viettämään sen sisällön äärellä vaikka se tunti. Sitten on olemassa myös tietysti sellaista sisältöä, joka on periaatteessa niin kuin, long form, mutta se ei ole long term sisältöä. Ja se on sellaiset, mitkä on selkeästi niin kuin ajoitettu johonkin tiettyyn ajanjaksoon. Esimerkiksi vaikka, että kesänäyttelyt 2024, tämä vaikka podcast-sarja kertoo niin kuin kesästä 2024, niin tietyllä tavalla se, vaikka se jääkin elämään pitkäksi aikaa siellä verkossa, niin se ei ole enää ajankohtaista välttämättä, paitsi tietysti sitten niin kuin historiallisessa mielessä. Ja tähän diaan mä vielä laitoin kiteyttämään tätä ideaa tästä longformista, nämä mun oman yrityksen, minkä takia mä mietin siis slogania silloin, kun mä rupesin tekemään tätä podcast-tuotantotyötä, että miten mä ytimekkäästi ilmaisen sen, mitä mä teen tai mitä mun yritys tekee. Niin musta nämä molemmat oikeastaan aika hyvin kuvasi sitä ja ne jäi mulla itselläni käyttöön. Tämä syvyyttä ja sävyjä sisältöihin, niin se on juuri se, mitä podcast voi tehdä. Ja se, että siellä on sävyjä, niin se kertoo siitä, toi sävy ja sana, että siellä oli alun perin se ajatus työskennellä taiteilijoiden ja kuvataiteilijoiden kanssa. Toisaalta myös ole se ääni, jonka haluat kuulla maailmassa, niin sitähän se podcast mahdollistaa myöskin. Joo, sitten voitaisiin mennä seuraavaan. No, yksi podcastin suurimmista hyödyistä on, että podcast ei ole vain yksi sisältö, vaan se on sisältökone oikeastaan. Voisi puhua jopa semmoisesta pulppuavasta sisältölähteestä. Eli siinä on se hyöty, mistä tuossa aikaisemminkin puhuttiin, tai mihin mä vähän sivusin, että monelle on helpottavaa se, että ei tarvitse jatkuvasti keksiä uutta sisältöä. Ei jatkuvaa sisällön ideointia, vaan yksi ydin, tämä yksi podcast-jakso tai podcast-sarja, niin sitä voi ikään kuin varioida, sitä voi käyttää monessa muodossa. Eli yksi podcast-jakso voi olla vaikka viikon some, se voi olla useita pieniä klippejä, se voi olla verkkosivuteksti ja se voi olla monimedialinkki. Et se mahdollistaa
paljon ilman, että se joudut koko ajan keksimään ja se helpottaa sitä tekemistä sitä kautta. Olikohan näin, että tämä oli nyt se osuus, mihin mun piti lopettaa tämä ensimmäinen jakso. Eikö tässä ole 20 minsaa nyt mennyt?